Joo, katsotaan miten pitkälle Tuonne olisi tarkoitus mennä. Joo. Ja 2 päällä. Vittu, tästä ei hyvä seura. Tästä ei hyvä seura. No, Nonni! Nyt olla! Nonni! Voi per... Oho! nyt kastu variasta. Nyt ei ollut enää hyvä juttu. Älä saatana lähde liikkeelle, vittu mä oon tuolla parskassa kuitenkin. Älä! Näkää muuten hajos jota. Niin taas hajot. Savun on. Vai se? Oli. Saattaa olla kyllä ihan vettäkin, mikä veshöyry. 500 ylös. Tää pitäis kestää tuolla, näet on tultu ees. Ja vinssaama. Kyllä.